Kiitoksia ja hyvää aamupäivää omastakin puolestani. Totean, että yleisesti en liiku näin vahvasti meikattuna, mutta tulen aamu-tvn studiosta. Olen sinne mennyt 6.30, että jossain kohtaa varmaan simppaan, mutta ehkä vielä pystyn hyvin tämän osan hoitamaan. Mutta että katsotaan, millainen tässä käy. Itse asiassa aamu-tvssäkin oli keskustelu sotesta ja oli keskustelu kuntien ulkoistuksesta. Ja case-esimerkkinä Pieksämäki. En yritin katsoa tuosta, että löytyykö taululta Pieksämäki. Onko täällä joku Pieksämäeltä? Siellä heiluteltiin. No niin, tervetuloa. Teistä on keskusteltu. Teistäkin on keskusteltu. Oli paikalla myös Vantaan edustaja studiossa. Onko vantaalaisia paikalla? Näky? Joo, näyttää olevan. Joo. Okei, eli minulla on aiheena nyt tämä sote-uudistus ja sitten vähän siihen, että miten nämä vammaiset palvelut sitten siihen kokonaisuuteen järjestyvät. Ja todellakin joudun lähtemään alustuksen jälkeen, että yritän jättää tähän keskusteluaikaa myös sitten ja mahdollisia kysymyksiä ja kommentteja. No, tämän sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen keskeiset tavoitteet on selkeästi nämä yhdenvertaisten palveluiden turvaaminen tässä maassa kaiken kaikkiaan. Nyt tähän tilanne on se, kun järjestäjiä on se 304 kuntaa, niin meillä palveluiden yhdenvertaisuus ei ole mitenkään itsestään selvää, päinvastoin. Itse asiassa erot ovat koko ajan kasvaneet. Perustason palveluiden vahvistaminen. Mä yritän käyttää koko ajan puheenvuorossani termejä perustaso ja erikoistaso. En puhu enää sosiaalihuollon tai terveydenhuollon tai erikoissairaanhoidon palveluista. Yritän opetella uutta integroituvaa kieltä. Toki joudun jossain kohtaa sitä poikkeamaan, mutta tämä, mikä tässä on tärkeää, on se, että me tiedetään, että noin 10-20% meidän sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaista käyttää noin 80% palveluista. Ja silloin, kun pitäisi aidosti fokusoitua paljon palveluita tarvitseviin asiakkaisiin, on tärkeää, että perustason palvelut toimii ja nimenomaan perustason palvelut integroidusti. Ja se tuottaa meille uusia palvelukokonaisuuksia, palvelumuotoiluja ja niiden tuotteistamista, joka on kokonaan aivan uutta asiaa. No, sitten tietysti tämä kustannustehokas, vaikuttava palvelurakenne on yksi tämän harjoituksen tavoitteita. Ja se oikeastaan, mikä tässä nyt heti lähtökohdaksi pitää sanoa, että sosiaali- ja terveysministeriön näkökulmasta me teemme nimenomaan sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen rakenneuudistusta. Meidän tavoitteena ei ole tämän valtakunnan kestävyysvajeen vähentäminen, mutta toki se on meille tähän tehtäväksi myös annettu. Mutta se, että tähän liittyy niin kuin monia eri odotuksia monilta eri tahoilta ja siitä johtuvaa julkista keskustelua aiheuttaa tietysti meille monia haastekertomia, joihin me yritetään sitten vastata parhaamme mukaan. No, se millä tavalla sitten, mitkä nämä keinot on, niin keinoina nähdään tämä mahdollisimman laaja sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio, ja silloin ajatellaan niin, että palvelukokonaisuus on saman johdon ja saman budjetin alla. Eli yritetään välttää osaoptimointia, joka tällä hetkellä meillä on hyvin mahdollista ja hyvin käytettyä. Tavoitteena on myös palvelutarpeen huomioiminen kokonaisuutena ja selkeä ja tehokas hallinto. Vahva kansallinen ohjaus on iso perustuslaillinen kysymys. Eli meillä on kunnilla vahva itsehallinto, kuinka vahvasti valtio voi kunnallista toimintaa ohjata. Jatkossakin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut ovat kunnallista toimintaa, vaikkakin sitten kuntayhtymä muotoisena. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että siellä joudutaan hakemaan sitä tasapainoa, kuinka pitkälle valtio voi ohjata kunnallista itsehallintoa, joka on perustuslaissa suojattu itsehallinto. Tärkeää myös, erittäin tärkeää, asiakkaiden ja henkilöstön osallistaminen. Itse asiassa tämä on ensimmäinen laki sosiaali- ja terveydenhuollon osalta, jossa asiakasvaikuttavuus on näin vahvasti esillä kuin se nyt on. No, mistä tässä uudistuksessa sitten on kyse? Nyt on kyse rakennelaista. Selkeästi puitelaista, hallinnollisesta rakennelaista, tällä ei ole tarkoitus puuttua erityislainsäädäntöön. Tässä määritellään, kenellä on vastuu palveluiden tuottamisesta, hallinnosta ja rahoituksen järjestämisestä ja miten toimintaa ohjataan ja valvotaan jatkossa.
Ja tässä säädetään nyt tästä järjestämisessä ja jatkossa säädetään sitten erityislainsäädännössä näistä erityislaista, joiden mukaisesti sitten sisältö ja palvelut kuitenkin tuotetaan. Eli tällä ei puututa erityislakien sisältöön. Se on niin kuin hyvä pitää mielessä. Toki me ollaan nyt jo listattu kasapäin lainsäädäntöä, joka vaatii teknisiä muutoksia tämän lain johdosta, mutta toki sitten vielä se, että tuleeko erityislakeihin sitten tämän johdosta sisältömuutoksia, on vielä oma kysymyksensä. Periaatteessa niitä ei tämän johdosta sinne paljoa tule, mutta toki tarkastamista on vielä sielläkin. No se olennainen tässä kaiken kaikkiaan on, että nykyisinhän kunnat, kun järjestää sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, niin kunnat järjestää ja tuottaa niitä palveluita. Jatkossa järjestäminen ja tuottaminen erotetaan toisistaan. Eli meille tulee 5 sote-aluetta, joiden vastuuna on järjestää palvelut. Ja sitten meille tulee enintään 19 tuottamiskuntayhtymää, joiden tehtävänä on tuottaa ne palvelut. Puhutaan siitä järjestämisestä ja tuottamisesta ja siitä kokonaisuudesta. Joissakin kunnissa, kaupungeissa on ollut tilaaja-tuottajamallia. Tämä vähän on saman tyyppinen kuin tilaaja-tuottajamalli, mutta ei puhdas tilaaja-tuottajamalli, vaan järjestämisen käsite on laajempi kuin tilaaja-käsite. No, vammaisten henkilöiden palvelujen järjestäminen sitten tässä kokonaisuudessa. Järjestämisvastuu on siis sote-alueella. 5 sote-alueella on järjestämisvastuu vammaisten henkilöiden palveluista, siitä kokonaisuudesta. Ja siihen kokonaisuuteen kuuluu kaikki vammaisten henkilöiden tarvitsemat lakisääteiset sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Eli ne, joihin meillä on lakiperusta. Tärkeää on tietysti palveluiden saatavuus ja laatu. Ne on siellä järjestämislain 5. pykälässä määritelty, palvelujen saatavuus ja saavutettavuus. Ja itse asiassa pykälä on kirjoitettu sillä tavalla, että siellä on määritelty, milloin ainoastaan ja vain palveluita saa keskittää. Siellä sitten pykälän yksityiskohtaisissa perusteluissa määritellään hyvin, mitä tarkoitetaan lähipalveluilla. Lähipalveluthan ovat laajempi käsite kuin perustason palvelut. Me pystymme tänä päivänä hyvin erikoistuneita palveluita tuottamaan ympärivuorokautisesti omaan kotiin, joko niin henkilökunnan avulla tai sitten sähköisinä tai mobiileina palveluina. Eli se kannattaa katsoa sieltä. Sitä nimittäin on jumpattu sen parlamentaarisen ohjausryhmän kanssa erittäin paljon. Tämä oli yksi keskeisimmistä kysymyksistä, tämä palvelujen saatavuus ja saavutettavuus ja nimenomaan se pelko, se huoli siitä, että palvelut karkaavat kauaksi. Ja siksi tätä kysymystä on erityisen paljon käyty yhdessä sen parlamentaarisen ryhmän kanssa läpi. Ja se, miten nämä palvelut sitten, tämä palvelukokonaisuus määritellään ja mitä siinä käytetään keinona sitten siellä sote-alueella suhteessa myös siihen tuottamiskuntayhtymään, on järjestämispäätös. Se keskeinen keino ja väline näiden palvelujen tuottamiseen jatkossa on sote-alueen järjestämispäätös. Ja se löytyy pykälästä 12 sieltä laista, jos haluaa katsoa tarkemmin. Mullakin on ihan muutama kohta, että mitä se järjestämispäätös sisältää tässä, mutta en käy sitä yksityiskohtaisesti läpi. No, siinä on kaaviokuvia siitä, että miten tämä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujen tuotanto niin kuin jatkossa järjestäytyy. On siis sote-alueita 5 kappaletta. Itse asiassa lakiesitys pitää sisällään näiden sote-alueiden rajat. Ne eivät ole yksi yhteen meidän nykyiset erva-alueet, vaan ovat niistä poikkeavia. Sitten siellä lukee, että enintään 19 tuottamiskuntayhtymää tuottaa nämä palvelut. Nämä ovat sote-alueki on kuntayhtymä ja tuottamiskuntayhtymä on kuntayhtymä. Ja tarkoittaa silloin, että näissä kaikista takana on kunnallinen itsehallinto. Välttämättä ei tarvitse tulla 19 tuottamisvastuukuntayhtymää. Voi tulla. Ja sote-alueella on aika vahva valta sitten siihen, kun se tekee tulossopimuksen tämän tuottamiskuntayhtymän kanssa. Vahva valta myös siihen, että jos näyttää siltä, että se palvelutuotanto ei tuon tuottamiskuntayhtymän kautta oikein toimi, sote-alueella on myös mahdollisuus olla jatkossa tekemättä sitä tulossopimusta sen tuottamiskuntayhtymän kanssa. Eli sote-alue on sillä tavalla vahva koordinoija tässä kokonaisuudessa. Sitten yksityisten palveluiden rooli, yksityiset palveluntuottajat ja järjestöt.
jotka tälläkin hetkellä tuottaa palveluita kuin julkiselle puolelle, niin tekevät sitä jatkossa edelleen. Niin kuin sanoin, se on erityislainsäädäntö, tällä ei puututa siihen, mutta jatkossa voidaan ajatella, että joiltain osin yksityisen palvelutuotannon määrä lisääntyy. Nimittäin sote-alueella tehdään periaatepäätökset yksityisen palvelutuotannon käytöstä ja myös esimerkiksi palvelusetelin käytöstä. Tällä hetkellä kunnat tekevät päätöksiä palvelusetelin käytöstä. Nyt kun se menee sote-aluetasolle, on melko lailla odotettavaa, että jokainen sote-alue ottaa palvelusetelin käyttöönsä. Ja silloin se tarkoittaa, että se tulee sitten todennäköisesti valtakunnallisesti joka puolella käyttöön. Vielä on kysytty tässä yksityinen järjestöpalvelutuotannossa, että tapahtuuko tässä nyt sitten niin, että isot toimijat vaan voittaa kilpailutuksia, hankintoja ynnä muuta. Itse asiassa tässä nähdään tapahtuvan sillä tavalla, että hankintakilpailutusosaaminen kasvaa, kun sitä voidaan keskittää ainakin noille tuottamiskuntayhtymille ja sote-alueella voidaan sopia esimerkiksi, että sote-alue hoitaa kilpailutukset, jos niin halutaan. Eli nämä tukipalvelut voi olla myös sote-alueen hoidettavia palveluita. Eli tietyllä tavalla kilpailutushankintaosaaminen kasvaa myös erikoistuneihin räätälöityihin palveluihin. Eli osataan kilpailuttaa myös pienempiä kokonaisuuksia, osataan kilpailuttaa erityisiä kokonaisuuksia, osataan kilpailuttaa räätälöityjä palvelukokonaisuuksia. Tällä hetkellä kuntien kilpailutustoiminnassa on haasteita tältä osin. No, vammaisten henkilöiden palvelujen tuottaminen, sote-palvelut tuotetaan toiminnallisena kokonaisuutena sillä tuottamisvastuussa olevissa kuntayhtymässä ja varmistetaan, turvataan ne lähipalvelut ja joustavat resurssit kaiken kaikkiaan. Pääosin edelleenkin vammaisten käyttämät palvelut ovat julkisia palveluita ja sitä yksityinen ja kolmas sektori täydentää. Ja erityisesti tässä kohtaa on syytä korostaa kolmannen sektorin erityisosaamista näiden palveluiden osalta. Sinne on jätetty lainsäädäntöön mahdollisuus, niin kuin totesin, vaativiin, keskitettäviin, erityisosaamista vaativiin palveluihin. Meillähän on keskittämisasetus olemassa, tai mahdollisuus keskittämisasetuksen kautta jo tälläkin hetkellä terveydenhuollon palveluita keskittää valtakunnallisesti. Me olemme niin pieni väestö, että ihan kaikkea vaativaa erityisosaamista tarvittavaa palvelua ei välttämättä kannata tehdä edes viidellä sote-alueella. Mutta se, että miten ja millä tavalla, jos palvelu on keskitetty, niin se ei tarkoita sitä, että sen palvelun tuotanto ei voisi olla hajautettua. Eli tästä pitää koko ajan miettiä se, että palvelun hallinnointi voi olla keskitettyä, mutta se palvelun tuotantoa voidaan hajauttaa silloin, kun se on järkevää. Ja sote-alue tekee näistä sitten päätökset. No, asiakaslähtöisyys on hyvin selkeästi siellä monessa kohdassa todettu. Sote-alueen järjestämispäätökseen valmistelussakin pitää kuulla asiakkaita. Asiakkaiden kuulemisvelvoitteet on tässä laissa aika monessa kohtaa ja sillä halutaan varmentaa se, että asiakkaat ovat mukana jo valmisteluvaiheessa näissä asioissa. Eli se on hyvin keskeistä toimintaa ohjaavaa siellä. Ja nimenomaan sitten tietysti, kun ollaan palvelua koskevaan lainsäädännössä, niin se asiakkaan osallistuminen, se palvelutarpeen arvioinnin ja palvelujen suunnittelu ja palvelujen toteuttamiseen huomioon otettavat seikat, ne pitää lähteä siitä asiakkaan palvelutarpeesta. Se on siellä keskiössä koko ajan, kun palvelukokonaisuutta mietitään. Ja tässä tietysti tulee nyt sitten uusi sosiaalihuoltolaki, jonka koulutuskierrokset tällä hetkellä pyörii valtakunnallisesti eri paikkakunnilla. Ja tietysti uudistuva vammaislainsäädäntö. Täällä on moni myös siitä työryhmästä mukana, joka on pohtimassa tätä uudistuvaa vammaislainsäädäntöä. No, ne tavoitteet tietysti vammaisten henkilöiden osalta on, niin kuin tällä koko kokonaisuudellakin, edistää henkilöiden yhdenvertaisuutta, hyvinvointia, terveyttä, sosiaalista turvallisuutta ja turvata ne yhdenvertaiset palvelut. Ja ehkäistä ja poistaa niitä vammaisuuden aiheuttamia haittoja ja esteitä. Ja tietysti edistää osallisuutta kaiken kaikkiaan, mutta erityisesti totta kai olla mukana siinä oma palvelukokonaisuuden suunnittelussa ja valmistelussa. Ja tietysti tällä hetkellä on hyvin tämmöinen avopalvelupainotteinen linjausstrategia olemassa, eli
Eli nimenomaan lähdetään avopalvelupainotteisesta lähtökohdasta liikkeelle, joka edellyttää sitten tietysti tämän pitkäaikaisen laitoshoidon palveluiden alasajon kohdalla sitä, että palveluiden integraatiosta ja räätälöinnistä ja jatkuvuudesta huolehditaan. Mutta erityistä suhteessa muihin sote-palveluihin, jos me ajatellaan niin kuin vammaispalveluiden kokonaisuutta, käyttäjien määrä on noin 100 000 henkilöä, ja tietysti tällä on vaikutusta sitten palveluiden tuottamiseen ja osaamiseen, kartuttamiseen, kun ajatellaan näitä suurempia kokonaisuuksia. Ja totta kai, että sote-alueella ja erityisesti siellä tuottamisesta vastaavista kuntayhtymissä tätä erityisosaamista sitten on. Yleensäkin palveluiden esteettömyys ja saatavuus on keskiössä, ja tietysti tämä erityislainsäädännön tuoma turva. Pääjohtaja Eskola hyvin avasi tuota YK-vammaissopimusta, joka on aivan olennaisen tärkeä, ja aivan olennaisen tärkeää on tietysti siihen liittyen saada tämä itsemääräämisoikeuslainsäädäntö etenemään, koska nämä ovat sidoksissa toinen toisiinsa. Ja tietysti totta kai se asiakkaan äänen kuuleminen tulee ja välittyy pääosin vahvojen aktiivisten järjestöjen kautta, ja tällä sektorilla, jos missä, meillä on aktiiviset vahvat järjestöt, ja se on suorastaan ilo. No, se järjestämispäätös, minulla on muutama sana kaiken kaikkiaan siinä, että mitä se järjestämispäätös sitten tarkoittaa. Eli se on keskeinen väline, kun sitä toimintaa ohjataan, ja se laaditaan joka neljäs vuosi, eli kunnanvaltuustokausittain tietyllä tavalla. Sitä tarkistetaan vuosittain, ja STM on kuultava sen päätöksen valmistelussa vähän samalla tavalla kuin asiakkaita on kuultava sen päätöksen valmistelussa. Ja se käsitellään tietysti neuvottelumenettelyssä ministeriön ja sote-alueen välillä. Ja tämä seuranta ja arviointi tehdään vuosittain, ja tarvittaessa sitä päätöstä muutetaan. Mutta siinä järjestämispäätöksessä on 13 eri kohtaa, jotka pitää olla aika laajoja kokonaisuuksia. Eli siellä määritellään, mitkä on nämä tuottamisvastuukuntayhtymät, mikä on tarkoituksenmukainen ja vaikuttava palvelurakenne. Eli sote-alueen järjestämispäätöksessä päätetään ne linjaukset siitä, mikä on se palvelurakenne sillä sote-alueella. Siellä varmistetaan myös tämä integraatio ja lähipalvelut, ja sitten nämä asukkaiden osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet. Ja totta kai siellä on rahoituksen ja voimavarojen kohdentaminen, myös isot investointisuunnitelmat, isot investointihankkeet tulee järjestämispäätökseen. Muistaakseni se oli 40 miljoonan euron rajapyykki siinä, että mitkä tähän nostetaan. Ja sitten periaatteet niille muualta hankittaville palveluille, eli sille yksityiselle ja järjestöiltä hankittaville palvelutuotannolle. No, me ollaan tällä hetkellä sote-uudistuksen toimeenpanon vaiheessa, vaikka itse lakia ei ole vielä hyväksytty. Eli laki on annettu eduskuntaan juuri ennen itsenäisyyspäivää. Perustuslakivaliokunta on aloittanut sen käsittelyn, ja käytännössä samanaikaisesti me ollaan ministeriössä asetettu toimeenpanoryhmä, sille johtoryhmä ja lukuisa määrä alajaostoa tämän toimeenpanon eteenpäin viemiseksi, mutta itse asiassa kunnat kentällä jo hyvin pitkälle ovat organisoituneet tai organisoitumassa. Eli ainakin tuottamisvastuukuntayhtymiä rakennetaan tällä hetkellä jo melko kiivaasti eri alueilla. Sote-alueet ehkä järjestyvät pikkusen niin kuin jälkijättöisesti tähän kokonaisuuteen. Sote-alueiden perustuvat kokoukset pitää olla pidettynä tämän vuoden toukokuun loppuun mennessä, ja kaikille alueille on nämä perustamiskokouspäivämäärät jo olemassa. Ja nämä tiedot löytyy kaikki STM-nettisivuilta, jos olette niistä enemmän kiinnostuneita, mutta että kutsut niihin kokouksiin ovat lähdössä aina paikalliselta tai alueelliselta, parempi sanoa alueellista aluehallintoviranomaiselta. Meillä on neuvontapalvelu olemassa yhteisesti Kuntaliiton kanssa. Kuntaliiton sivuilta löytyy neuvontapalvelutiedot, miten tästä saa tietoa lisää. Meillä on tietopankki, muutosviestintää, ja sitten tällä hetkellä tehdään mallinnusta tuosta ensimmäisestä järjestämispäätöksestä. Ja järjestämispäätöksen mallinnus lähtee myös aluekierrokselle maaliskuun loppupuolella. Löydät myös STM:n nettisivulta ne päivämäärät. Meillä on avoimia tilaisuuksia 5 eri paikkakunnalla valtakunnallisesti. Olette tervetulleita niihin työpajoihin mukaan suunnittelemaan sitä, minkälainen tuo järjestämispäätös tulisi teidän näkökulmastanne olla.
Eli yksi vaikuttamisen paikka siinäkin. Toimeenpanon tuki tuleville sote-alueille toivoimme saavamme 15 miljoonaa valtion budjetista tähän rahaa. Emme saaneet, saimme 5, mutta heti kun laki on vahvistettu, niin tulemme sen suuntaamaan sinne alueiden työhön tämän sote-järjestelmän pystyttämiseen kaiken kaikkiaan. Tähän liittyy myös tähän uudistukseen seuranta- ja arviointitutkimusta koskeva kokonaisuus, josta meillä viime viikolla oli aivan loistava ideapaja. Noin 100 henkilöä, jotka olivat siitä kiinnostuneita, olivat paikan päällä ideoimassa sitä kokonaisuutta. Tässä oli hyvin karkealla ja yleisellä tasolla esitetty sote-järjestämislainsäädäntö ja siihen liittyvät erityiskysymyksiä vammaispalveluiden osalta. Ja tarkoituksellisesti yritin jättää tähän myös aikaa, koska mielelläni nämä on aina meille ministeriön virkamiehiä semmoisia kuulemistilaisuuksia, että missä myöskin me otamme feedbackia, mielellämme vastaan, mitä on ajateltu ja onko ajateltu ja pitäisikö vielä ajatella. Tyhmiä kysymyksiä ei ole ja kaikki kysymykset ja kommentit ovat tervetulleita. Kiitos. Meillä on itse asiassa ihan hyvin aikaa tässä, semmoinen 10 minuuttia, jossa ehdit olemaan sen verran. Mutta meillä oli, Anu, se äänestys, niin laitaanko me se pyörimään ensin vai? Selvä. Ensimmäinen kysymys. Anu kaivaa tuolta seuraavaa äänestysasiaa esille sillä aikaa, kun nyt me osataan tämä tekniikka, niin pystytään äänestämään. Ole hyvä siitä eestä. Tuleeko mikki? Mikki on tulossa tähän. Merjalle. Merja, olisi. Joo, kiitoksia Kirsi erinomaisesta tiivistyksestä, mistä on kysymys. Mun nimeni on Merja Heikkonen ja Näkövammaisten keskusliitosta tulen ja olen myös Vammaisfoorumin puheenjohtaja. Puhuit tuosta keskittämisestä, että meillä on edelleen keskittämislainsäädäntö ja tietyissä asioissa se on mahdollista tässä valtakunnassa ja siitä huolimatta toteuttaminen voidaan sitten sote-alueittain tehdä, niin miten sä näet, en tiedä onko liian aikaista kysyä, mutta että näetkö niin, että nimen esimerkiksi vammaispuolella olisi tämmöisiä keskittämisen tarpeita? Kiitos. Vaikea kysymys heti alkuun. Oikeastaan mä referoin vähän nyt sitä keskustelua, jota meillä oli harvinaisten sairausryhmien työryhmässä tällä viikolla liittyen harvinaisten sairausten yksiköiden ja osaamiskeskusten perustamiseen tähän maahan. Ja millä tavalla itse asiassa nyt ne, jotka on aktiivisia tässä asiassa, erityisesti yliopistosairaalat itse näkevät vähän sitä roolia tällä hetkellä, että jokaiseen on syntymässä tämän tyyppinen yksikkö, mutta kaikki näkevät, että tämän tyyppisiä osaamiskeskusstatuksia ei ehkä Suomen kokoisessa maassa olisi, vaan enemmänkin se asiantuntijuus liikkuisi, eikä niinkään asiakkaat ja potilaat. Eli mä näen vähän samalla tavalla sitä mallia, mutta toki meillä on tietysti sit sen tyyppisiä palvelukokonaisuuksia, hoitohoivakokonaisuuksia, joihin liittyy hyvin läheisesti se, että on toimenpiteitä, joissa on erikoistason laitteistoa, johon vaaditaan niin kuin se keskittäminen, mutta että vammaispalveluiden osalta on tietysti yksi sellainen kysymys, että millä tavalla sote-alue esimerkiksi määrittää tuottamisvastuupuolelle tämän nyt erikoishuoltopiirien tyyppisen osaamisen ja toiminnon. Eli millä tavalla niin kuin tapahtuu tässä kohtaa, koska siellä on sitä erityistä osaamista, millä tavalla tapahtuu se hallinnollinen keskittäminen tämän osalta ja miten se palvelutuotanto sitten kuitenkin hajautetaan lähipalveluiden periaatteiden mukaisesti siinä määrin, kun se on mahdollista. Mutta tämän tarkempaa en osaa sinulle nyt vastata. Täällä on viestiseinällä myös ihan hyvä kysymys siitä, että mistä kilpailuttamisosaaminen, kun sitä ei oikeastaan nytkään ole. Ja kaikki tuossa sun puheenvuorosta ymmärrettiin, että sitä itse asiassa myöskin tarvitaan melkoisesti jatkossa. Onko tähän? Joo, tämä on hyvää vastausta. Hyvä vastaus. Mä voin kertoa, että teillä tulee paljon parempia kysymyksiä, kun mä osaan vastata. Mutta tämä kilpailuttamisosaaminen on haaste, niin kuin me tiedetään. Ja meillä alkaa olla sitä nyt vähän joihinkin ehkä isompiin kaupunkeihin kerrytettynä. Mutta tiedämme niin kuin ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että,
että kilpailutusprosessia on jouduttu monta kertaa korjaamaan ja vielä sen jälkeen markkinaoikeudessa kilpailutuksen lopputulosta käymään läpi, että miten se kaiken kaikkiaan on mennyt. No nyt sote-alue on sinänsä palveluiden järjestäjä, se ei tuota palveluita, mutta sinne on annettu tämmöinen mahdollisuus, että sote-alue, jos kunnat niin yhteisesti päättävät, voi tuottaa tukipalveluita. Ja tukipalveluiden osalta on paljon puhuttu nimenomaan ICT-palveluista ja tämän tyyppisistä palvelukokonaisuuksista, joita voisi olla sote-alueen mittakaavassa, niin kuin sote-alueen tuottamina. Yksi mahdollisuus on, mitä tässä kilpailutusosaamisesta on puhuttu, että se olisi sote-alueen tasosta osaamista, varsinkin silloin, jos siellä vaaditaan erityisosaamista, että miten joitakin erityisen vaativia palvelukokonaisuuksia kilpailutetaan. Ja tämä on nyt oikeastaan sitten siitä kiinni, että mihin tuo asemoituu, onko tuottamisvastuu kuntayhtymällä riittävää osaamista vaativien kilpailutusten tekemiseen, tai ellei sitä ole, niin sitä pitää sinne synnyttää, vai olisiko se toiminto, joka pitäisi olla keskitettynä ja se osaaminen, erityisosaaminen keskitettynä sit sote-alueelle. Ja tämä on sitä kokonaisuutta, jota nyt sit kunnat joutuvat pohtimaan, miten se tehdään, mutta selkeästi nähdään, että osaamista on ja osaaminen voidaan tältäkin osin kerryttää yhteen ja nimenomaan tässä kohtaa kerryttää sitä erityisosaamista tämän kilpailutuksen tekemiseen. Mutta tämän paremmin en osaa tuohon tällä hetkellä vastata. Hyvä kysymys kyllä. Jos, saanko me sanoa yhden tähän väliin vielä? Yksi vielä pointti täältä viestiseinältä, tuo asiakaslähtöisyys, mikä on, ei todellakaan ole helppo kysymys, että miten se toteutetaan ja todennetaan tässä uudistuksessa, mutta meillähän on nyt järjestämislakiin tullut tämmöinen kuntalaisten kuulemis ja asiakkaiden kuulemiskohtia, eikö niin? Kyllä, itse asiassa kuntalaissakin, kun sanoit kuntalaisten, kuntalaissa on tämmöinen asukkaiden kuulemisvelvoite, kuntalaisten kuulemisvelvoite. Ja itse asiassa kuntalain vastaava pykälä tiukennettuna on nyt sitten tässä sote-järjestämislaissa. Eli on niin kuin NS-asiakkaiden, asukkaiden, kuntalaisten kuulemisvelvoite. Ja hyvin paljon pitkälle sitten se on ulotettu siihen saakka, että asioiden, että ei riitä, että päätöksenteossa on mukana asiakkaita ja asiakkaiden edustajia, vaan jo valmistelussa pitää olla mukana. Eli että nyt halutaan aktiivisempaa roolia heti lähtökohtaisesti siihen, kun näitä päätöksiä ja kokonaisuuksia valmistellaan, että siinä on myös asiakkaiden ja asukkaiden näkemykset mukana. Anu, sulla oli tuosta. Joo, eli nyt tekniikka toimii, eli nyt tuli tämä kysely, eli jos haluatte äänestää, niin kysymys kuuluu, uskotko sote-uudistuksen vaikuttavan myönteisesti vammaisten ihmisten palveluihin? Eli kun lähetät tekstiviestin numeroon 12154, niin THL, välilyönti ja sitten pelkästään numero 1 tai 2 tai 3, ei mitään muuta. Ja tällä hetkellä aika tasatilanne. No. Otetaanko välillä yleisön joukosta kysymyksiä? Ole hyvä siellä. Saako tuonne taakse mikin? Hei, toimintaterapeutti Laineena Uli ja paljon vammaisten ja vammaispalvelujen kanssa olen työtä tehnyt. Sellainen minua jäi mietityttään, kun sanoit, että joudutaan muitakin lakeja tässä pikkasen pohtimaan. Miten on mietitty esimerkiksi Kelan suhdetta tähän sote-uudistukseen? Ja erityisesti tähän kysymykseen liittyen, mikä toi Gallup-kysymyskin tuossa on, niin mä olen itse pohtinut sitä, että pitäisikö esimerkiksi vaikeavammaisten kuntoutus siirtää Kelan puolelta esimerkiksi tänne sote-alueille. Mun mielestä se olisi niin kuin erinomaisen tärkeä uudistus nimenomaan näiden palvelujen yhdenmukaistamisen kannalta. Se on hirveän pirstaleinen kenttä nykyään. Erinomaisen luova ja innovatiivinen ajatus. Ei ole tullut, tämäkään ei ole tullut vielä vastaan. Tällä hetkellä suhde Kelaan on ollut tässä kohtaa niin kuin pois rajattu, mutta se suhde Kelaan tulee jatkossa sitä kautta, että nythän samaan aikaan istumassa tämä sosiaali- ja terveydenhuollon monikanava rahoitusta pohtiva työryhmä. Ja se työryhmä saa työnsä päätökseen helmikuun loppuun mennessä, muistaakseni raportin julkistaminen on 6. päivä maaliskuuta. Ja siinä työryhmätyössä tulee 5 erilaista rahoitusmallia esille, ja joista yksi malli on, niin kuin miettii kaiken kaikkiaan niin kuin
Kela-sosiaaliturvarahoituksen siirtämistä tai osittain kuljettamista sote-alueille. Eli silloin tietystikin sitten se, että mikä se palvelutoiminto sitten sen rahan takana olisi, jos me ajatellaan niin kuntoutuksen kokonaisuutta, niin on mielenkiintoinen kysymys. Ja vielä mielenkiintoisempi kysymys on, kun tätä monikanavarahoitusta lähdettiin tekemään, niin me kuvattiin siellä terveydenhuollon rahoitusvirrat, sosiaalihuollon rahoitusvirrat, mutta kuntoutuspa olikin äärettömän haasteellinen ja sen rahoitusvirtojen kuvaaminen, niin kuin totesit, että se palvelut on äärettömän pirstaleinen, mutta niin on se rahoituskenttäkin siellä ja rahoituskanavat äärettömän pirstalaiset, jossa on sitten mahdollisuus siihen osaoptimointiin, joka tuottaa sitä, että se palvelu ei ole yhdenvertaista. Eli näkisin näin vastauksen tuohon sun kysymykseen, että nämä tulee arvioitavaksi, mitä todennäköisemmin se monikanavarahoitustyöryhmän työn jälkeen, eli uuden hallituksen haasteiksi tulevat sitten nämä kysymykset pohdittavaksi. Oikein hyvä kysymys. Miten huolissaan ministeriö on, tai on kyllä tietoinen, mutta kuinka huolissaan te olette siitä olennaisesta kysymyksestä, joka on varmaan täällä jokaisen päässä, että mitä meille sosiaalihuollon ihmisille tapahtuu sote-uudistuksessa? Se on tullut jokaisessa tilaisuudessa varmaan esille. Ministeriön järjestämis viime viikonkin tilaisuudessa. Ja se on varmaan aiheellinen huoli, koska se tulee näin monelta alueelta. Niin kuinka huolissaan ministeriö on asiasta? No erityisesti ministeri Huovinen on huolissaan. Hän sitä hyvin niin kuin tuo esillä ja on halunnut nyt jo vähän sen tyyppisiä kehittämistoimenpiteitä tai mitä se nyt sanoo, niin kuin, että sitä, että miten pidetään sosiaalihuolto tässä mukana. Mä heitän kyllä nyt vähän sosiaalihuollollekin sitä haastetta tässä kohtaa, että älkää tyytykö nyt siihen rooliin, vaan että odotatte ja katsotte, mitä teillä tapahtuu, vaan olette aktiivisesti mukana. Nimittäin, jos mä ajattelen niin kuin perustason palveluiden kokonaisuutta, niin siellähän sosiaalihuollon rooli on vahva. Ja jos tässä nyt vahvennetaan perustason palveluita, niin älkää nyt jääkö odottamaan sitä, että terveydenhuolto tulee määrittämään, että millä tavalla tätä viedään eteenpäin ja miten tämä organisoidaan, vaan aktiivisesti olette niin kuin kynttilänä siellä etunenässä vähän tulenkantajana menossa, koska se sitten taas tukee sitä näkemystä, mikä ministeriöllä on tässä. Eli kun pitäisi resursseja saada sieltä erikoistasopalveluiden painopisteen siirtymään sinne perustasolle, jotta me pystytään ennaltaehkäisemään niiden vaativien hoidon hoivan tarpeiden tarve, niin silloin siinä teidän roolinne on äärettömän tärkeä. Ja silloin se ei riitä, että me ministeriössä yritetään pitää sitä lippua yllä, vaan kyllä me tarvitaan vahva kentän tuki siihen. Ja nimenomaan te olette silloin siinä tärkeitä toimijoita. Joo, eiköhän oteta koppi tästä. Ja täälläkin tilassa on ihan valtava osaaminen. Niin mennään vaan airuena etunenässä. Entä yleisön kysymyksiä? Vielä olisi kahdelle aikaa. Sanna Sitiöstä. Saako tänne eturiviin mikin? Joo, mä oon Sanna Ahola THL:stä. Sellaista kysyisin, että miten sä näet asiakkaan tai vaikka sosiaalityöntekijän vaikutusmahdollisuudet sellaisessa tilanteessa, että jos tuolla sote-alueella, kun tehdään se järjestämispäätös, jos se päätös on jo sellainen, että se ei ikään kuin täytä sitten sen erityislainsäädännön vaatimuksia, jonka seurauksena sitten niin kun nämä sosiaalihuollon päätöksetkään ei sitten välttämättä täytä niitä vaatimuksia, niin mitkä olisi niin kun mahdollisuudet vaikuttaa sinne sote-alueelle, siihen järjestämispäätökseen? Onko joku kantelumenettely tai onko siinä mitään tämän tyyppistä rakennetta? Niin, itse asiassa en puhunut tästä valvonnasta yhtään mitään tähän liittyen. Eli nythän tämän lain myötä valvontaviranomaisten rooli myös muuttuu. Jatkossa valvontaviranomaiset sekä Valvira että aluehallintovirastot, heille tulee toimivalta myös palvelurakenteisiin. Tällä hetkellä valvontaviranomaiset valvovat palvelun lopputuotetta, sitä palvelua. Mutta että jatkossa sitten heillä tulee tämä valvontavalta tähän palvelurakenteeseen, eli kyllä se on sitten paljolti valvontaviranomaisten vastuulla katsoa, että se järjestämispäätös on lain mukainen, eli se sisältää ne erityislainsäädännön tarpeet siellä sisällä, että se ei voi nonselaarata niitä sieltä pois. Ja jos tämmöisiä pelkoja on, niin kyllä siinä on aktiivinen yhteys sitten valvontaviranomaisiin. Vielä olisi yhdelle kysymykselle aikaa. Tuolla kameran takana. Kameran takana. Liisa varmaankin. Eli Liisa Hokkanen Rovaniemeltä. Tässähän on
suuriin asioihin mahdollisuuksia tietenkin, mutta kun tulee Rovaniemeltä ja viittasit tuohon tilaajatuottajamalliin, niin meillähän siitä juuri luovuttiin pitkäaikaisen kokeilun ja hienosäädön jälkeen. Ja siinä tuli esiin ne riskit, joita tilaajatuottajamallityyppiseen järjestelyyn voi sisältyä. Ja tämä suuri riski meillä oli, että hallinto kasvoi äärettömästi ja se ei kuitenkaan resurssit lisääntynyt millään lailla siellä tuotantopuolella. Ja sitten toinen riski, joka niinkään, no tämä on siis semmoinen riski, jonka taitaa niin kuin meillä puoluekenttä läpi niin nykyisin myöntää ja siksi siitä poistuttiin ja nyt päälliköitä vähennetään, koska niitä tarvittiin kaksinkertainen määrä. Ja tästä niin kuin aasinsiltana tästä, että kun kunta yritti itse sisäisesti rakentaa tämmöistä tilaajatuottamallia, niin mä toisin sitten tähän sote-alueelle sitä kautta, että hyvä, että kannatte huolta siitä hankinta- ja kilpailutus niin kuin osaamisesta, että sote-alueella se sitten olisi kunnossa. Mutta sitten toisinpäin, niin tämähän edellyttää nytten sitten osaamista myös siltä toiselta puolelta. Ja sitähän tässä ei mitenkään kasvateta. Kansantaloudellisesti kokonaisnäkemyksenä mä näkisin sitten sen riskin olevan juuri siinä, että nyt sitä kaivataan molemmin puolin ja sitä on niin kuin sote-puolelle niin kuin rakentumassa. Jos sitä ei toiselle puolelle rakennu, niin siinä tapauksessa näkisin, että siinä on pieni tämmöinen heikkouskohta siinä, että tuleeko palveluketjujen jatkuvuus olemaan muuta kuin 4 vuoden ajan aina pitäisi olla kilpailuttamassa ja osaamassa myös sillä toisella puolella, sillä tuottajapuolella. Se on semmoinen kohta, joka niin kuin vähän minua epäilyttää, koska kun tulen tuommoiselta, jossa nyt ei ihan mahdottomasti niitä kilpailutyrkyttäjiä ole, niin siellä on useissa kerroissa päädytty siihen, että se on joku iso ja ulkopuolinen. Ja se paikallinen osaaminen ja jatkuvuus sen ihmisen näkökulmasta, joka sitä palvelua tarvitsee ei vain kerran, vaan elämänsä ajan. Joo, kiitos. Oli pitkä kysymys ja siihen voisi pitkästi vastata, mutta onneksi mulla ei ole aikaa. Mutta tartuit ihan olennaiseen. Se on huoli myös noin päin, mutta mä yritin sanoa, että tässä on kyse eri asiasta kuin tilaajatuottajamallista. Me ei puhuta tilaajatuottajamallista. Järjestämisvastuu on laajempi kuin tilaajavastuu. Ja tässä ei tehdä yhden kunnan alueella tätä. Tässä on niin kuin 5 järjestäjää ja julkinen tuottamisapparaatti on toi maksimissaan 19. Ja sitten tähän kilpailuttamisproblematiikkaan, kun tämä on näin organisoitu, niin täällä on mahdollista tehdä tämä julkisesti kilpailuttamatta nyt sitten julkisen osalla. Sitten kun mennään sinne yksityiselle puolelle, siihen tulee se kilpailutusvelvoite vastaan. Ja tämä pelittää nimenomaan EU:n uuden hankintadirektiivin mukaisena. Eli ensi vuoden keväällä tähän aikaan pitää meillä olla implementoituna uusi EU:n hankintadirektiivi. Ja tämä on nimenomaan nyt yhdenmukaistettu tämä malli sitten siihen kokonaisuuteen. Tarkoitus ei missään nimessä ole, että järjestäjä olisi hallinnollisesti mitenkään niin kuin byrokraattisesti ja henkilöstömäärällisesti laaja tai iso kokonaisuus. Tämä on tietysti totta kai kuntien käsissä, multakin on monta kertaa jo kysytty, minkä kokoisia noista sote-alueista on tarkoitus tulla. Mutta valtio ei kyllä mene tämmöistä operatiivista toimintaa ohjaamaan. Se on nyt sitä rakasta kunnallista itsehallintoa, että ihan saavat kunnat itse päättää. Ja toivottavasti ovat järkeviä, ei ehkä pystytä sinne mitään isoa hallintobyrokratiakoneistoa. Mutta sen olennaisen vielä haluan korjata, jos jäi tuosta epäselväksi, että vaikka järjestämispäätös tehdään 4 vuodeksi kerrallaan, se ei estä kilpailuttamatta palvelukokonaisuutta vaikka 10 vuodeksi. Eli nyt täytyy hahmottaa tämä ero siitä. Se ei tarkoita sitä, että 4 vuoden välein niin kun tehdään kilpailutukset, koska järjestämispäätökset tehdään ne linjaukset. Ei. Näin ei ole, vaan järjestämispäätöksessä voidaan linjata, että meillä tietyt palvelukokonaisuudet kilpailutaan vaikka 10 vuodeksi, 15 vuodeksi tai yksilön kohdalta vaikka hänen loppuelämäkseen. Eli se antaa nimenomaan tämän tyyppisiä variaatiomahdollisuuksia sinne. Anteeksi, jos sanoin sen vähän epäselvästi. Nyt ikävä kyllä mun täytyy lähteä juoksemaan. Kiitos tosi paljon, kiitoksia. Että pääsit tänne. Kiitos.